jäljellä. On kova. Giles ja Hassinen keskustelu ja kun jälleen Ivu selostajana sitten sunnuntaina jolloin KTP Kymenlaakson derbyssä. Juokko hakee siitä 2 pinnaa ja vaparin päälle. Ja vaan turhankin nättiä siinä. Jerrell saa onnekkaasti kuitenkin pallon takaisin ja sinne pomppii. Ivuakko. Sinne Torrens. Painii sen Vuonon kanssa. Ivuakkor peintille. 2 pinnaa ja vapari päälle. Ivuakkorin vapaaehtoprosentti vähän alta 60 ennen tätä iltaa. Mutta ei sillä ole väliä, kun viimeistelee näitä 2 pisteen taisteluun mukaan päästä, niin stoppeja tarvii. Mutta Ivuakkor